Yes. Kiitos. Se on AK pitkästä aikaa. Meikä on Backmedialla pääkuvaajana tässä Tup All Stars futismatsissa 2025. Ja studiolla nyt me ollaan eilinen pitkä päivä ja nyt tässä aamua jo pakattu. Kellohan on siis 11 yli 11. Hieno kellonaika. Varmasti tästä vlogista huomaa, että meikä on ADHD ja kirjalla. Vlogi myös näyttää siltä. Ja katsotaan kuinka pitkään mulla kestää, että mä saan editoitua tämän pialle, koska mulla on heti perään tähän assemblyt. Ja mun pitää raakaleikata tätä All Starsinkin matsin videota. Olen siinä Valtterin apukäytäjänä tekemässä kuvaleikkausta muun muassa. Meikä yrittää kuvailla tässä meidän matkaa Tampereelle ja sitten Tampereella valmistautumista matsiin. Katsotaan mitä tästä tulee. Miltä tuntuu Valtteri ajaa nyt? Mitä se Roponen sanoo? 160 tonnia. 160 tonnin auto. Aivan liian pelottavalta. Siis, mutta aika siistiä. Mulla on vähän semmonen niinku herran olo, että mä tarvin joku tittelin kohta. Joku semmosen Sir tai... Joo, aikamoista. Mutta on niinku ruhtunaisesti jalkatila. Tästä mä tykkään. Ootko siellä? Tervehdys. Eihän osta kämppettä autoa. Joo, sori, meillä kesti vähän lähteä liikkeelle, kun Pikkuhiljaa. ei osattu ottaa pois parkkivaihteelta. Onko sulla joku vlogi menossa? Joo. Vlogi tästä lounasta. Miten sä sait sen? Sinne alaspäin. Joo, nyt se on. Ei, nyt se ei oo enää. Nyt se on. Tää on autokoulu. Onks Mulla ei oo ajokorttia, mä osaisin ajaa tätä autoa. Eiks sulla ajokortti? Ei. Mulla on. Nyt niin on syöty, niin mä menen jo edeltä tonne Klasulle. Missä se täällä nyt olikaan? Mä näin sen jo jossain vaiheessa kun tultiin tänne, mutta käydään etsimässä. Niin, siellä se vilkistää. Miten on nää vaikea löytää hakaneuloja? Sellaisia kaikenlaisia koukkuja, ikkunat, ruudut, naulat, huonekalutarvikkeet, kyniä. Tässä on tämmösiä. Niinku asioita, mitkä vois olla, mutta ei ole. Hakaneuloja, niillä kiinnitetään mikrofoneja sekä sitten gaffateippiä, maalurinteippiä ja jesaria. Ne löytyy tästä. Mitähän mun piti sanoa? Nyt mä olin tyhmä ja mä en ottanut korjaa. Nyt mun pitää yrittää kantaa nää. Ehkä nää menee tämmöisenä tornina. Noniin, meikä sai Klasulta teipit ja hakaneulot ja nyt sitten matka kohti normaalia ja niin etsin sieltä semmosia mini-kumilenkkejä. No, siinähän se onkin. Noniin, semmoset löytyy. Nyt on kaikki ostokset matkassa. Tuolla on muutkin menossa ylöspäin kohti autolle, niin mennään tästä mekin. Vähän täällä nappien kanssa, niin nyt meillä on takana vaan penkit eikä... Jaha. Mä painoin jokasta. Oi! Noniin. Oi! Noin, siinä on noi teipit. No joo. Ilmastointi ihan täysille ja ihan kylmille. Me kuollaan. On niin korkee tää. Niin mä niinku... Niin pitäisikö sun saada niinku sitä penkkiä ylemmäksi? Ehkä... Mä en niinku... näe tietä, kun se on niin korkeeta. Onko siellä kuinka paljon tilaa siellä kulmassa? Ai siellä on paljon tilaa. Ei paljon, mutta on joku. Okei, jatka. Tää on ihan hyvä. Alaspäin menee paljon paremmin jo. Niin menee. Se tosi hyvin. Nyt tapahtuu kuolema. Mitä ihmettä? Mutta joo. Ei tää oo mikään reaktio, kun tää on ihan keskeeräinen luonnos. Tää on ihan keskeeräinen, me otetaan täysin Luonnos. Mitä osoitteleeko mua? Osoittelee takas. Voi vitsi. Joo, mulla oli sellainen kysymys, että haluatko sä siis sen karting-auton nyt autoon vai otetaanko nämä sun autoon? Ihan mitä tahansa mun autoon. Okei, selvä. Onko se sulla missä? Se on tossa parkit tossa noin, niin mä voin ajaa sen tohon lastauslaiturille. Joo, no meillä on niin se... Joo. Mut ei mulla mikään kiire on lähteä. Ronja, tarviiko tuotantokärryjä?
Ei, okei. Sitten me pölytään se kameralle. Sere, missä on höyrystin? Se ei ole takaisin laukussa. Tallennat sitä. Joo. Mihin uusi Sere on laittanut sen? Hyvä kysymys. Mun mielestä aamu laittaa vielä tarpeeksi. Höyrystimet. En oo Mitä? Siellä. And Noniin. it's empty, I think. Pitääkö tää laittaa jotenkin tietyn tavalla tää? Nyt se on todistusaineisto muuten hyvä, että mä oon laittanut sen tänne takaisin. Siihen johonkin. On muuten symmetrinen, jumakauta silmä lepää. Noniin. Kiitos lainasta. Yes. Kameraosasto coming through. Tuossa on kynnykset, tuossa on rytty. Mennään rytyyn läpi. Ei, nyt osuu. Siinä on melkein koko kamerakalusto. Sitten siitä puuttuu vaan valot, valoständit ja jotain pientä muutakin. En osaa ajaa. Tää on sen verran vanhempi action-kamera, että tässä on vähän huono toi valon händläys. Vastavalota ei oikein händlää. Oispa mulla tommonen parempi Osmo, kuten täällä on toimistolla. Ehkä mä vielä joku päivä ostan semmosen. No, terve. Sitten siirretään valokalustoon. Haluatko minne päin mennä? Mitä? Haluatko minne päin mennä siitä? Olen kuitenkin hieman nyt eksyksissä. Lattialle vaan? Kysymysmerkki? Voitko sä laittaa valon? No, miksei vois? Ne on pahvilaatikat. No joo. Ne on jossain vaiheessa ollut kuitenkin lattialla. Totta. Jossain vaiheessa kuljetusketjua. Valtava. Pervelsin torni. Bainokko. Juuri ja juuri mahtuu laaseri. Kaikki muut hoitaa, niin mä vaan tässä koitan olla ees. Koitan olla eessä. Meidän palvelussa on vaikka yksi bitsejä nauti sitten. Huomenna on se peli ja sen jälkeen. Niin totta, huomenna joo, niin on. Lähdön hetki on ihan kohta. Tässä on vielä jonkun verran tavaraa pakattavana. Tai siis meillä on kasatavaraa hississä, mutta sitten hissillä alas lastauslaiturille ja lastauslaiturilta vielä 2 autoon toi kaikki tavara. Toivottavasti mä muistan ottaa kaiken oman tavaran. Kyllä tää on sen verran vörttiä. Tämmösen voisi kyllä varmaan ottaa vielä mukaan. Jes, se olisi paikkalori. Kaikki on matkassa, ainakin toivottavasti. Mulla on avaimet ja puhelin ja juotavaa. Tossa se pitäisi olla. Millaiset ruuvarit ne on? Mä en muista. Menikö matka hyvin? Menihän se. Hyvä. Oli kivan viileitä kyytiä. Joo, mullakin kärsii ihan. Vähän tehokas pakkaus. Onni on saapunut Tampereen. Turvallisuus. Joo. Turvallisuus. Kiitos. Mä oon turvallisuuspäällikkö. Hyvä. Mikä mä olin? Tapahtumapäällikkö. Tästä mulle vähän sieltä. Niin. Mitäs tää meni päälle? Mä muistan. Siis. Ai totta, piti sieltä takakin painaa. Mä taas se katusekoilu. No ei, tää katusekoilu pystyy. Joo. Kun johonkin tähän seisoo. Siinä tuun tuolta sitten. Akku riitti just Helsingistä. Saatako pääsee sisään? Onks täällä se parkkihalli? Voi myös. Erittäin hyvin. Hieno olla täällä. Eikö se oo? Noloo. Piip, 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 piip. Täytyy leputtaa jalkoja huomista varten ja liikkuu pelkästään tällä kärryllä. Miten tällä parkkeerataan? Vedä tässä vaikka ympäri ensin. Riittääkö? Riittää. Juuri, yes. Miau. Ei mun tarvii nyt ajaa. Noniin,
tavarat viety tonne sisään kukkariin yön ajaksi. Aamulla sit päästään setuppaamaan tavaroita. Ihan kun sä vlogaat. Sä Niin. Jatka sitä, tee sitä. Tässä mä nyt Tarvitaan yritän. lisää ja tää maailma on AK-vlogeja. Joo, tää on semmonen hyvin sitten niinku tekniikkapainotteinen, että Joo. näkee BTS. No niin, nyt on tehty check-in hissillä kerroksen 19. Jos muistaa ottaa kengät pois. Kuten ehkä huomasitte niistä kauppakeskussoteista, niin meikä lähti vahingossa Crocseilla sinne kauppaan. Mä oon Crocseilla studiolla, niin sit meikä lähti niillä. Plus sit mä huomasin saapuessani studiolle, että kävi semmonen sen kauppareissun aikana. Onneksi mulla on varasukkia, niin tarvii olla reiällisillä sukilla koko aikaa, mutta meikä on tämmönen kanta-astuja, niin meikä kuluttaa noita sukkia aikamoista vauhtia. Joo, tämmöiset näkyvät. Ei näy stadioni tästä. Eiku Tullintori on tässä. Eiku tuollahan se näkyy. Tuolla se on. Joo, no niin. Kello on 6. 7 tuntia sitten aloitin tän vlogin. Mulla ei ole puheenlahjoja. Mä osaan siis jotakuinkin puhua, mutta sisällöntuotanto ei ole mulle niinku varsinkaan puheella niin mikään semmonen juttu. Mä parhaiten loistan silloin, kun joku kyselee multa jotakin hyvin spesifejä asioita niistä asioista, mitä mä tiedän, eli tekniikasta. Mä olen imennyt sitä tekniikkatietoa kuin joku pesusieni. Se on niinku semmonen tavallaan juttu. Ja mä en osaa katsoa kameraa, mä katon vaan ohi. Sori siitä. Mutta se tuntuu, että mä puhuisin. Mä en osaa katsoa ihmisiä silmiin siis, ellei mä maskaa. Että mä tekisin tarkoituksella sitä, mutta nyt mun pitää yrittää keskittyä puhumiseen, niin mä katon tosta maisemaa. Sitä kun katsoo, niin on helppo puhua. Tai silloin mun on helpoin puhua. Mä tässä käyn suihkussa, rentoudun. Mä voisin kääntää varmaan ton kameran. Mä odottelen tätä kameraa. Oho, upsista. Akkukin loppuu ihan just. Mutta joo, no aika hyvän freimin meikä on sokkona vetänyt tällä kameralla. Tässä on kiva valaistus. Siis hotellissa on paikoin aika helppo kuvata, varsinkin kun tulee luonnonvaloa. Tämmöisellähän valaistuksella yleensä tubettajat aloittaakin. En mä enää mikään aloittava tubettaja teoriassa ole, vaikka mä uudelleen aloitankin nyt. Mulla on aikaisemmin ollut vähän se ongelma mun vlogeissa, että en mä oikein tiedä mitä mä vlogaan. Ei mulla oikein mitä kertoa, että mä kerron yleensä kuvilla. Sitten ne on enemmän semmosia B-roll-koosteita, ne mun vlogit ollut. Islannistakin mä tein erikseen vaan B-roll-koosteen. Se mun vlogi, niin se oli lähinnä sitä, että mä kerroin mitä mä oon tehnyt just, mitä mä teen nyt, mitä mä teen seuraavaksi tyyppistä. Sitä tääkin varmasti tähän mennessä on ollut enemmän. Close enough. Tästä tulee tämmönen hyvin kevyt back to basics old school vlogia, niin kuin 2014-2016 aikakauden vlogi. Silloinhan mä vlogasin niin kuin eniten, että 2015 Tubekon talkoolaisuus oli mun yksi isoimpia ensimmäisiä vlogeja silloin. Ja sen jälkeen on sitten käynyt tapahtumistahan mä oon silloinkin tehnyt vlogeja lähinnä, jotenka tapahtumalinjalla jatketaan. Onneksi meillä ei ole mikään superaikainen aamu, että jos mä herään 7.30 se riittää. Et 8 me mennään aamupalalle. Tavoite on 9 olla tuolla areenalla. Ja ruveta laittamaan tavaroita valmiiksi. 11 alkaen tulee pelaajia paikalle ja 3 alkaa peli. Meidän pitää aamulla virittää green screenin Valtterin kanssa pystyyn. Mä otan siinä. Sitten viritetään kaikki muut kamerat, action-kamerat pystyyn. Sinne niin kuin millä kuvataan penkkejä. Sitten laitetaan action-kamera tuohon meidän karting-autoon, jolla tuodaan pallo kentälle. Ja sitten, tai Kevin ajaa sen tonne kentälle sieltä. Ja sitten mun pitää virittää tripodi, sitten mun pitää virittää semmonen kuuntelusysteemi. Elikkä meillähän on siis 8 mikitettyä pelaajaa. Tässä 7 pelaajaa ja tuomari on meillä mikitettynä. Elikkä mä otan itselleni aikaisemmasta suunnitelmasta poiketen mä en olekaan tekemässä äänieditointia. Meillä tulee yksi toinen freelanceri tekemään kummallisia ääniä yläkerrasta. Ai niin, mun pitää muistaa Raposelle laittaa viesti, että se ottaa sen pitkän linssisen mukaan. Mut joo, sit kun mä oon virittänyt sen kuuntelusysteemin, niin sit
Sitten taitaa olla aika lailla kaikki vähitellen valmista. Katsotaan kuvaanko mä vai Nikita videon intron Ronille. Se todennäköisesti tapahtuu silleen, että Roni vaan nykäisee jompaa kumpaa ensin ihan silleen, että hei, kuvataan intro. En tiedä, haluatko kuvata mitään erikoisempaa, mutta katsotaan. Jos ehdin, niin mä otan drone-etaplointeja. Mä halusin tehdä sen, kun yleisö on paikalla. Yleisön päällä mä en saa lentää, mulla ei ole siihen lupia. Täällä Tampereen keskustassa saa lentää 50 metrin korkeuteen. Tuolla Mini 4 Prolla mä teoriassa saan tietyin ehdoin lentää yleisöjoukon välittömässä läheisyydessä. Tietenkin turvallisesti se lento pitää suorittaa esim. Että jos mulla drone sammuu kesken lennon, niin että tuuli ei vaan heitä sitä sit sinne yleisöön. Se on sen verran kevyt, kun se on alle 250 grammanen, että mun pitää sen verran kuitenkin etäämällä lentää sitä. Pitää kysyä vaan stadionilta lupa siihen. Ja mutta joo, eiköhän tässä ollut parikymmentä minuuttia höpöttelyä ja huomisen aikataulun läpikäyntiä. Ja iltapalaksi Calorin Oreo Protein Oats, eli kauraa Oreolla ja proteiinilla. Joo, osaan puhua. Yhteinen hotelliampala done. 12 minuutin päästä tavataan tossa edessä. Vähän valoa. Tulit sä suoraan siitä aamupalaa? Kävit siellä? Tää jäukeettaa takakontti. En mä osannut sitten. Idea on nyt siis se, että tähän asetetaan green screen ja tätä vasten kuvaamme pelaajaesittelykuvia. Nyt ensimmäinen asia, mitä tarvitsemme, on tikkaat. Kyllä. Onko sinun taikataskusta? Katsotaan. Ei se nyt tikkata. Ei tikkata löytynyt. Käydään selvittämässä. Noniin, täällä hommat edistyy, me ollaan saatu jo jonkun verran aikaankin. Kyllä. Tässä ihailen tätä sun hurjaa putkea. Vähän vielä on epätasaisuutta tuossa screenissä. Tuntuu, että se ei enää sitä höyristymistä. Ei olekaan. Joo, se on, pitää vaan vetää. joo, se on pitkälti, niin pitää vähän kiristää niin kuin tuolta tonne päin. No niin, meikä verittää nyt sitten tämmöstä kuuntelusysteemiä. Tosin tää on nyt tällä hetkellä väärällä puolella kenttää, koska meidän puoli on tällä puolella. Sieltä vedetään johtoa Kelalta ja sitten johto. Elämä hymyilee. Tampereen auringon alla. Onko tässä nyt jotkut Ilveksen treenit vai mitkä tässä on menossa? On fiilistä. Nyyhkistä. Ei toi mun kuuntelusysteemi ei toimi. Noissa pikku wirelessissa niin ei vaan riitä niinku teho lähettää sitä tänne asti. Sitten tulee action-kameroista meidän vaihtopenkkikamerat. Noniin, ja ole hyvä. Joo, siellä on. 3, 2, 1. Kiitos. Siellä niin kun siitä kaupasta katsottuna semmonen ovi, minkä päällä on semmonen vihreä hätäpoistumistiekyyti. Joo. Ronja tuottamiseltaan lähetti mut hakemaan Juliusta täältä parkkihallista. Nyt en kyllä meinaa löytyä. Juliushan on siis meidän videoselostaja. Moro. Moro. No, sulla on kädet täynnä. Alright. Avain palautettu. Joo. Oli siinä sille kuvaavasti silleen, että tässä näemme Ronjan hänen luonnollisessa ympäristössään tuottajana. Hei, olen Ronni ja minulta voi kysyä. Meillä on 2 Mutta eikö ole
käytännössä niin, että mä voin juhlia kumman tahansa joukkueen voittaa nyt. Ihan sama kuka voittaa, niin mä oon voittanut joukkueessa. Ihan hulluja. No niin, tuotantopalaverin aika. Tuotantopalaveri on ohi. Täällä ollaan 3. kerroksessa. Lähden kentällä. Siellä on pommijätkät virittelemässä jo ja Kidix Miiki kuvailee ja Roni kuvailee täällä. No niin. Joo, mä vaan jopa tämmösen niinku teknisen TTS-vlogin täältä. Nyt on melkein kaikki setupattu. Tuolla Action Cameran paikat mallailtiin äskettäin ja nyt on lounastauon aika. Täällä etsitään täältä vielä lounaspaikkaa. En tiedä, ollaanko me jossain ihan väärällä suunnalla, mutta katsotaan. Ajattelin pelannut kertaakaan jalkapalloa. Ja nyt mä aloitan täältä. Aika niinku hullu. Silleen kehityskäyrä. 0 tähän. Tai mikä se on? Ei se ole oikein sana kehityskäyrä. No joku tämmönen. Kentiltä tuolla aikaisemmin, niin uskallan väittää, että ei mene miksikään. Joo. Mutta valmistellaan vaan. Kokeillaan vähän tuossa. Kokeillaan tuossa kentän reunalla. Niin tietää vähän sillain, että tietää sen tanssin. Kävi, morjesta. Terve. Mä lyön tohon spoileriin takapistottissa. Joo. Kipinäsuihku sitten. Ja tosta sitten kun lähtee ajamaan 20 sekkaa. 6 metriä. Kylmäkipinää. Mut silleen tietysti jos ajaa vaikka miten ne muut pelaajat on siinä. Et varmaan keskiviivaa pitkin. Yes. Ja sit jos kääntyy, niin ei käänny heti sen jälkeen kun oot mennyt niistä ohi, ettei se Suihku just näin nimenomaan. vähän välimatkaa sitten. Kyllä. Eli tästä tonne toiseen päähän. Esimerkiksi. Yes. 20 sekkaa. 20 sekkaa. Mä saan ajoitettu se hyvin. On se päällä, aja vaan. What? Sammutappu siellä on kuuli. Niin. Kato tästä käynnistää ton akun, niin sit kun mä olin ottanut nää johdot irti, ettei kukaan uspotti tällä lähde ajelle, jos pääsee tähän käsiksi, niin irrotettiin se. Noniin, nyt se pitäisi lähteä. Jotenkin kuulisin, se mä otan hullun tommosen auton. Olisiko tonne yleisöön päin ihan hauska? Vetää jotain tälleen. Joo. Miksi mä tykkään kun on ulkona käyttää salmaa, niin tulee kiva sit kun näihin laittaa Lightroomissa vähän jykää, niin näyttää ihan filmi. Ai että. Onks tää sun blogi? Joo, vähän niinku. Mä ajattelin, että mä nyt vihdoin yritän tällä 7 vuoden tauon jälkeen. Nyt on aika. Joo. Mitkä on ollut isoimpia haasteita tällä hetkellä? Logistiikka tänne oli aika hankala. Mutta Te saitte noin kaikki tykättyä, tekniikka toimii? joo, että mulla mä yritin sellaista kuuntelusysteemiä tehdä. Joo. Et mä olisin saanut nyt vaarallisesta kuuntelusta, että mä tiedän ketä seuraa. Joo. Ne vähit, niin ei ne 15 metrin jälkeen, niin ei ne vaan katkaisee. Se oli semmonen niinku... Elikkä sit mennään vanhaan tyyliin. No seuraavassa matsissa se hoidetaan vähän isommat lähettelyt. Niin, kattoo saadaanko budjettia vuokrata semmoista vaikka. Kauheita juoksemista koko ajan. Mullakin jäi tämmönen asia kesken. Meillä on taas master-kuulokkeet tässä näin. Sinne. Noniin, ne pyörii. Hyvä. Neutral oli hyvä, katso kameraa.
Sit saadaanko vähän taistelutahtoa koko kehonkieli mukaan vaan, että nyt on tosi kyseessä ja on pieni smirk on hyvä. Anna mennä. On se. Ota kanna. Nyt tulee maali. Mitä sitten tehdään? Tuonne. Anna tulla. Yeah. Kiitoksia. Ja mä menen kuuntelemaan tonne pukuhuoneeseen. Joo. Meillä on tosiaan production quality noussut, että meillä on nyt 2 FX6 käytössä. Ja FX30 tilalle otetaan sitten FX3. Ai mitä? Että miltä tuntuu, kun ajat nyt FX6? Tosi hyvältä. Mitä? FX6 sitä parempi. Tunnistaako kukaan omaksi? Kyllä, no niin. Katsotaankin Stille ja näköjään Vilin toimesta. Tunnistaako kukaan omaksi mikrofonin? Joo, pallan. Ja sit laseeraa syvennys numeroa koko pallan. Hyökkääjän ja maalin välissä. Ei. Kysy Ronilta. Ei Roni, tää ei ollut teidän. Tää ei oo teijä. Okei. Mä en tiedä. Kuka tän ottaa? Ottaaks joku tän? Mä löysin. Tämmönen löytö DJ-mikki. En minä tähän puhu, mutta niin. Tää on sit tämmönen löytömikki. Joku oli löytänyt tämmösen, niin jos joku kyselee, niin se on tossa. Mitäs Vili, miten päivä on lähtenyt liikkeelle? Hyvin on lähtenyt. Mähän nyt menen laittaa ekat kuvat niinku jakoon. Noniin. Se on tämmöstä Rapid Force-hommaa. Ja se Joo. on tärkeää, koska on se kiva, että porukka saa jotain gonchaa heti. Jep, nopeata toimintaa. Noniin. Lämmittelyt alkamassa. Tämmöstä tää on. Roudataan tämmöstä tuotantokameraa täältä toiselle puolelle kenttää. Noniin, täällä ollaan keskellä kenttää. Sussi tulee ihan just. Noniin, dronelento suoritettu ja just lähtee peli käyntiin. Yeah. Mä en tiedä mitä mä teen täällä kameralla. AK antoi tän. Tästä tulee editaalle hyvää materiaalia. Kyllä. Miau! Ai mikä? Onko tässä kameraa? Onko se edes päällä koko kamera? Kameraa. Ei kun mikkiä. Juhuu! Girls. Mä nyt lopetan tän ja palautan. Kiitos kaikesta äänestäjät ja ihmiset ja kansalaiset ja heipis! Morjesta. Morjesta! Morjesta! Oi! Kuvaa kun mä kuvaan. Oi! Oi kuva! Taputtaa ja kiinnitetään tahtiin, kunnes pokaali nousee ja kaikki huudetaan, okei? Okay? Mitä on okei? Okay? Ja nyt! Ansaittu aina! Ansaittu aina! Ja leveä hymy! Kiitos Vettä! Nyt
Let's go! Mä pelkään, kun pudotaan tän nyt. Siitä on puhuttu. Mitä? Akkuva. Ei. Se pitää saada nyt pois ennen kuin kukaan ajaa sitä enempää. En ottaa vaikka heti. Tää on vissiin Haakoon. Kyllä Daniel. Väärä suunta! Voittokierroskin on tehty. Oli aikamoinen punnerus. Mutta joo. Katsellaan mitä tästä. Nyt alkaa purku. Sulla sä itelle BDS. Joo. Ai moi kaikki. Noniin. Ostin nuggets-maitoa ja porkkana. No niin, homma on ohi. Joo, me lähdetään hakemaan tallennetta tuolta striimityypeiltä. Mikä sun niinku tälle ensifiilis tässä? Tää on aina yhtä niinku, siis semmonen hektinen kuin aina. Siis toi on niinku, tapahtuu miljoona asiaa samaan aikaan ja mä yllätyin sitä joka kerta, niinku silleen kuvausympäristönä. No, Vai mikä sulla on fiilis? ei se osaa mua yllättää oikein. Joo. Mut yllätti lähinnä se, että ei oikein onnistunut tuolla lähikameralla kuvien ottaminen, mutta No hissi. kyllä sieltä nyt jotain hyviä kohtia sain, ja sitten lähinnä kun kävin ottaa vastaan nää maalintekijät, muuten niin se jäi vähän jep. Mutta joo, mulla loppuu. Noniin, tavarat alkaa olemaan kasassa. Sitten meikä odottaa tuolla hotellilla vähän dittihommien aloitus ja sitten kai sitä pitäisi yrittää päästä jatkoillekin tänä yönä. Mut mun pitää editoittaa vlogikin, joten en tiedä. Katsotaan. Noniin, nyt meillä on tallenne. Sitten jaetaan vähän ylimääräiset limpparit pois. Mä oon menossa tonne autoon. Auto on tulossa tähän. On autolla. Varo! Vihdoin pääsin hotellihuoneeseen. Kello 9. Nyt mulla alkaa dittihommat. Sitten mä ehkä toivottavasti kerkeen jatkoille. Vaikka mä en juokkaan, mutta en juo alkoholia, niin katsotaan, toivotaan. No niin, ditti pyörii. Mä oon tossa muutaman kortin vaihdellut. Että noin 2 korttia on jo siirretty. Toi odottaa vielä. Ja tuolla on vlogimatskuja johonkin asti. Näistä jompikumpi ei siirry, koska ne on niin, siellä on melkein teratavaraa. Tai siellä on niinku joku, no tosi paljon. Niin mulla on vaan teran levy, mihin mä oon siirtämässä. Mulla oli toinen teran levy, mihin mä siirsin nää striimin matskut jo, jotta me saadaan toi annettua ja vaikka saman tien aamulla takaisin tänne. Kun se on niin vaan lainassa se kova levy tuolta tekniikkafirmalta. Mä oon täällä hotellihuoneessa nyt tehnyt jonkin aikaa dittijuttuja, siis jonkun pari tuntia varmaan. Nyt mulla on enää yksi micro SD-kortti siirtymässä tuossa vlogimatskut tuolla micro SD-kortilla. Mun kameran matskuja ja noita muitakaan CFA-kortteja mä teen ne vasta myöhemmin, koska toi USB-C-hubi vähän bugailee nyt. Mä luulin, että mulla oli 2 ja 4 terasit mukana, niin kovot, mutta en mä sit tiedä, jääks ne. No 4 terasen mä luulin, että mä jätin puolivahingossa studiolle. Mut 2 terasen mä luulin olevan mukana, mutta mä oon todennäköisesti pakannut sen liian hyvin, tai sit mä oon pakannut johonkin laukkuun, mikä on tuolla jo, tai vielä kautta jo autossa. Näillä mennään tällä kertaa. Mä saan ne huomenna kyllä studiolla ditattua, ettei sen puolella. Mä halusin vaan asioista saada jo nyt kopioita, mutta ja mun pitää äänet kuitenkin vielä huomenna tehdä, koska me saadaan Kevinin silloin oma mikki, niin me saadaan se vasta huomenna muutenkin, kun se haluaa vielä nyt tän jatkot tallentaa sillä, niin meikä menee tälleen näin, mut nyt meikä lähtee jatkoille kerrankin. Hei Lurei.
Tuli nukuttua 4 tuntia. Nyt on käynyt aamupalalla. Kello on 10. Ja tossa 12 lähdetään täältä kohti takas Helsinkiä.